Sain elää tosiaankin Formula 1:n kulta-aikaa, taistella McLarenin kanssa Ferraria vastaan ja oli kyllä mielenkiintoista. Mitä mä koin Michaelin kanssa, niin kyllä oli raju kuljettaja, oli kyllä todella nopea kuljettaja, periksi ei antanut ja fyysisesti kovassa vedossa oleva kuljettaja, erittäin saksalaisella systemaattisella järjestelmällisellä tavalla kehitti tallia eteenpäin ja itsensä myöskin. Ja kyllä Ferrari tarvitsi Michaelin, että ne pystyi jatkuvasti step by step kehittämään sitä autoa paremmaksi. Ja työmäärä. Ne teki ihan älyttömästi testiä ja työmäärä. Ja se on todin tietä, niin se on se niin kuin varmaan nukkukin toimistossa. Että ei se himaa mennyt. Michaelilla samanlainen mentaliteetti. Että jos auto on ongelma, niin sen ongelma pitää ratkaista. Se pitää löytyä. Kyllä sitä huumoriakin löytyy joskus välillä, mutta aika vähän se. No, minkälaiset meidän välit oli? No ei ne mitkään hyvät ollut tietystikään. Michael tiesi, että mä olin koko ajan uhka sille, että se ei pysty voittamaan, niin silloin automaattisesti se kärjistyy se tunnelma. Mutta sitten taas toisaalta sit myöhemmässä vaiheessa sinne nousi määrätty kunnioitus toisiamme kohtaan. Elikkä mä onnistuin voittamaan pari kertaa maailmanmestaruuden. Michael oli jo siihen aikaan voittanut niitä vissiin jo 3 kappaletta, jos muistan oikein. Ja kyllä se siinä mielessä niin kun siellä oli sitten hyvä kunnioitus ja niin edespäin. Muistan aina, kun saatiin Mersun moottorit alle, vihdoinkin sitten saatiin. Saksalainen kuljettaja Ferrarilla taistelee suomalaista kuljettajaa vastaan, jolla on sitten Mersun moottori. Michael kävi sitä autoa. Sano mulle, että tuossa moottori kuulostaa ihan kuin traktorissa. Mä sanoin, että niinpä kuulostaa, joo, justiinsa niin. Eli oli tommosia älyttömiä kommentteja, jotka osoitti semmoista määrättyä kateutta. Niin Michael avatti päähän ihan älyttömästi, se näkyy. Jos katon niin taaksepäin aikaa ja taisteluja Ferraria vastaan ja Michaelia vastaan, niin olihan ihan supereita siis. Itävallan Grand Prix. Me oltiin eri bensamäärillä, eli mulla oli vähän enemmän bensaa, niin automaattisesti mun auto oli pikkasen hitaampi. Muistan sen tilanteen hyvin sen takia, koska jännitti älyttömästi. Ihan älytön paine oli päällä, tiedätkö? Siis sä tiedät, että se ei ole ajasta kysymys, kun se kundi ohittaa. Ja sit sun on käytettävä kaikki ne kokemukset, millä tavalla sä pystyt vaikuttamaan, ettei se pääse susta ohittaa. Jokaisen mutkaisen tekee semmoisen erikoisen liikkeen, että se vähän menettää ajolinjaa tai ei pääse kaasulle niin aikaisin. Pienikin virhe, mikä sä teet, niin silloin Michael paukkaa ohi. Toinen silmä pitää tuijottaa peiliin ja toinen eteenpäin periaatteessa. Joo, Spa 2000, se oli kyllä huima kilpailu. Eli siinä tapahtui tosiaan mulla, jos mä muistan oikein, mä takaisin lähin paaluuta kilpailuun. Lähin johtamaan, rata oli puoli kuiva, puoli märkä. Niin ihan kilpailulla alussa se lähti sitten, auto lähti lapasesta. Mä pyörähdin sitten, mutta ainoastaan mitä mä näin, että Michael antaa palat, tiedät sen, että voi vitsi. Ja sitten se alkoi se jahtaaminen, eli mä lähdin ajaa sitä kiinni niin paljon kuin mä pystyin tietysti. Ja mä saavutin sitä jatkuvasti askeleelta ja sitten tapahtui ohitus, joka sanottiin, että se on historian hieno on ohitus Formula 1:ssä, ehkä yksi parhaimmista varmasti. Se ei siihen, sillä hetkellä, kun mä ohitin Michaelin, mä yritin monta kertaa tietysti ohittaa, kun eihän nyt päästä ohi millään tietystikään, mutta kun mennään niin yli 300 ja se työntää niin mun autoa nurmikolle, niin mä mietin, että nyt mennään kyllä aika rajoilla kyllä. Ja se ohitus onnistui sitten vihdoinkin, kun siellä oli yksi kierroksella ohitettava, niin mä onnistuin ohittamaan sen sisäkautta, Michaelin ulkokautta. Ja pääsin Michaelista ohi, joka oli todella hieno ohitus, sanotaan näin. Ei se tuntunut siinä vaiheessa oikeastaan miltään. Se ehkä johtui myös siitä, että keskityt niin totaalisesti siihen ajamiseen, ettei niin kuin, ei silloin semmoista, että jipii, olipas hienoa. Ei tullut semmoista fiilistä ollenkaan. Sä keskityt siihen ajamiseen. Paitsi sitten jälkeenpäin, kisan jälkeen, niin sitten mä tajusin, että voi vitsi, oli kyllä makea ohitus. Ja tosiaankin, joo, ei siinä Michael hirveän tyytyväinen kyllä ollut.
upeita tilanteita, upeita muistoja ja se on hassua, että totta kai tästä tulee ikää ja aika menee eteenpäin, niin jotkut ne muistot on vaan niin älyttömän voimakkaita ja kirkkaana mielessä, että ihan kuin ne olisi tapahtunut eilen. Eli ne on hyviä juttuja, mutta hyviä skavoja oli kyllä.